No niin, päivää että pätkähti. Kannattaa istua tukevasti alas. Nimittäin sellainen jymyuutinen tähän kärkeen. Mä nyt heräsin tänään väärältä paikkakunnalta. Uimarantateema jatkuu jälleen. Eikä siitä se enempää. Mutta asiathan on nyt sillä lailla, että Haapajärvi ja Haapavesi ovatkin aika lähekkäin, ovat kuitenkin täysin eri paikkakunnat. Joo. No tähän liittyy vähän semmosia öisiä seikkailuja. Mistähän mä lähdin? Olisiko se ollut Reisjärvi? Lähdin kerrankin noudattamaan Karminin neuvoa. Sitä itse piirtämäni viivaa ja kohtahan mä olin siellä vanteita myöden. Upposin mutaan ja sitä kesti mitähän lie tunti puolitoista ja sitten piti jo kaivaa karttataskusta tai puhelimesta. Mutta mistä täältä pääsee pois ja sitten se jotenkin se pikitti ja houkutti ja joo, niin siinä sitten kävi. Ei sitä tullut yöllä oltua niin tarkka, että mihinkä sitä päätyy. No enpä tuo mitään. Tarinalla oli onnellinen loppu. Sitten kun mä lähdin aamulla siitä navigoimaan, niin hoksasin, että sitähän pääsee kätevästi Kärsämäelle, jossa on älyttömän hyvä taukopaikka, Juustoportti. Ja sen vieressä on toi Finsvaalan tehtaan myymälä. Minä kun unohdin pakata ne pitkät jaskat mukaan, niin kävin sieltä sitten lunastamassa. Nyt sataa vettä. Aika lähellä Puolankaa. Sitten on pieni heitto Ukkohallaan. Siellä varmaan pitäisi yrittää nukkua. Tänään tosta Vaalan jälkeen oli melkein 1,5 tuntia, että ei satanut vettä. Paisto aurinko itse asiassa vähän, näky sinistä siinä. Sitten mä ajattelin, että kun on sukat niin pirun märät, että mä avaan noi kengensuojat ja avasinkin. Ja sitten mä pääsin niin pitkälle, että kun oli hyvä pitkä alamäki, niin siinä sain vauhdissa sitten riisuttua toisen kengensuojan. Ja sitten meni 2 minuuttia, niin rupes sataan taas vettä. Et sori vaan kaikille muille kuskeille, se oli minä. Joo. Ihan hauska päivä. Melkoinen tuuli ollut. Vastatuulipätkät oli vähän semmosia. Meinas olla pientä toivottomuutta jo ilmoilla, mutta ei pysy autet tikkaa menemään vaan. Varo ettei aja itteensä kuoppaan. Kaikki on hyvin. Jep. Nyt tarvii tosiaan mennä tuohon Puolankaan. Pitää sieltä vähän ottaa eväitä, niin on sitten jotain ilta- ja aamupalaa. Huomenna taas johonkin. Musta tuntuu, että se on heti aamusta kiivettävä sinne mäjen päälle ja parkourihommia ja leimat ja mitä näitä nyt oli. Aatolommiksa ja Berlusconi. Ei kai siinä. Täältä tähän. Vahtikaa niitä täpliä hyvin, ettei ne karkkaa. Moi!